No, tällä ajalla on tyypillistä se, että kun informaatio on niin hirveän paljon, ja sitä paitsi murrosikäiset ovat siinä huomattavasti meitä edellä, niin kuin, niin ne kulkee silleen, että niiden kirjasto on mobiilina kädessä ja koko maailma on auki ja ne on niin kuin implantteja niiden ihmisten elämässä nämä tiedon välitysjärjestelmät, niin se tarkoittaa silloin sitä, että sitä infoa tulee niille muksuille niin kuin niin paljon koko ajan, että parhaimmillaan se voi kyllä auttaa monissa jutuissa, että sieltä löytyy vertaistukea, sieltä löytyy niin kuin yhteisöjä, sieltä löytyy asioita, jotka helpottaa keskustelua. Ja sitten, että se tekee sitä ikään kuin enemmän molemman suuntaiseksi. Että aika vieraalta tuntuisi tällä hetkellä sellainen ajatus jotenkin, että isä tai äiti jakaa viisautta lapsilleen. Että kyllä mä näen sen vanhemmuuden paljon enemmän keskustelevana nykyisin kuin mitä se on aikoinaan ollut. Mun oma isäukkoni syntyi 100 vuotta sitten, 1915, ja hän oli siis, meitä oli 6 lasta, mä synnyin nuorimmaisena ja vahinkona ja iltatähtenä aika iäkkäille vanhemmille. Ja se oli köyhä kaivosmiehen perhe, mä en juuri muista keskusteluita niin kuin murrosiässä, vaikka ne oli niin kuin suulaita ihmisiä. Et jos mä vertaan sitä aikaa siis siihen, millaisia keskusteluja omien muksujen kanssa on saanut käydä, niin se on aika lailla niin kuin yö ja päivä. Mutta tässä ei ole kysymys siitä, että toinen olisi hyvä ja toinen olisi huono, vaan aika on vaan toinen.